homoja. Ei kai sua pelota. Ei. Hei! Ismo. Appelsiinipuutikkuja. Juoppoja ja maahanmuuttajia. Kaveri tarjos pau. Voi helvetti! No totta helvetissä mä jonkun ilmasiksi saan. Minkä ihmeen takia? Joku roti sentään. Katon nyt vähän tätä. Luumukiisseliä. Sä oot pettänyt maton häntä Heikin kanssa. Hei. Haluatko lähteä joraan? Terve. Ai minä vai? Ihanaa, että sä tulit. Sori. Ja sä lähdet. Hauskaa iltaa. Meidän malja. Seppo suus kiinni nyt. Kulta, saiskos pusuun?